kasaan siellä sitten. No sen saat yli. Illaksi ja yöksi päiväksi. Niin, sillä hinnalla siellä on jo ylittelehtiä palveluja. Niin. Aika okay. Vehkeet. No okei, okay, ehkä nyt ei ole jotain 10 000 tuuman näyttöä siinä kyllä. No siellä on... mikä se on se? Siis vaihdettiinko me nyt jotain paikkaa vai menikö me? No niin, sehän on hienoa. Saatana niin, hätääni. No jos joku meidän paikka laitetaan, niin mä yritän olla ensimmäisenä siellä. No tossa on toinen. Mulla ei oo pleittii yhtään. Mulla on pleitti boksi kyllä. Thanks. Yks down, nyt on tiip vieressä. Tässä on kaksi kaveri ihan vierekkäin. Varopate. Vähän epäin. Sun oikealla, lähti juokse suoraan sun edes nyt. Edelleen, sitten talos sisällä. Noni. Ei saatana. Taas rupesin vaan spreijaa, 100 lippalla. Oho! What are the odds? Et koko tiimi. Se hyppäs tästä alas. Tähänkö mistä jäädään vai? Nyt jännittää. Missä se on? Näkeekö kukaan mihin? En näe enää. Joku yrittää stannaa. Täältä tulee meidän takana tota... Joo, mä oon sit. Tuolla. Hyvä. Joo, net. Kova. Tuo on ehkä eri tiimi. Ei oo, eihän tässä kukaan muu downan. Jos siellä pallo ihmisiä menee, tuo menee yksi, okay. Toinen menee tuolla. I've made contracts. Okay. Yksi downi. Tappo. Joo, mä näen sen. Hyvä. Tuli vaitti ääni, mutta en tiedä oliko. Ei ollut mun mielestä. Reppi kasva. Tulee. Cracki. Downissa. Hyvä. Noniin, nyt se oli. Rehti kasvo, joo. Jep, helvetti, mä kuollaan. No niin, mene. Jätetään se. Okei, se tulee paten luokse. Fuck, äkkiä sen kaksi. Okei, missä? Aina. Joo, downi, tappo. Siellä on vielä yksi jossain siellä. En näe ketään missään. On ihan tässä jossain. Okay. Pitu hyvä. Nice. Hei, sit me saatiin. Tuolla on täys tiimi. Onks se jossain siin? No, se on tässä talon kulmalla makulla. Jap. Siinä. Siinä on nyt yksi. Ne tappaa mut, niin ne saa musta big game bounty. Siinä on pate. Pate sen jälkeen. Ja sieltä tulee toinen. Wiiip! Nyt vaan nopea kikeä. Mennään. Mihin me tullaan? Hyvin menty jo. Mulla on plate boxi, että siinä... Äijä, vittu! Team wipe. No mitä hätää, mitä sä? Pelästyin! You've got gas moving in! Okei, sun sodi pääsi talos. Joo. Niillä ei voi olla paljon armoria, ellei niillä boxa ei ollu. Noni, me tulee. Tossa on satcheli. Nasse. Etu on meillä. Kolme tiimiä, kuusi pelaaja, se on kolme, kaksi, yksi. Mene tänne näin. Niin, mökissä on edelleen. Haippi. Kolme ykkönen. Ostaa se loadis. Ei. Vitsi. Tuol... This on tuol... Killing move. Vittu, yes! Kyllä. Kyllä! No
No niin. Se oli mun eka oikea voitto tässä sun uudessa mäpissä. Kova. Onnea. Mä en laske. Tämähän oli oikein nätti suoritus meiltä sitten kuitenkin. Kyllä, kyllä.